Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan kolmatta Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin tää Ripper Roo-bossi ja kaikki sitä edeltävät tasot läpi ja lähdetään nyt sitten pidemmittä puhetta jatkamaan täällä The Lost Cityn parissa. Pistän noita kuulokkeita tuossa vielä vähän sen paremmin. Tämäkin on kaikki tiettikö semmoista, että mä teoriassa voisin säätää nuo ennen tuota jakson kuvauksen aloittamista, mutta en mä jaksa. Ja itse asiassa mä oon tainnut joka jaksossa, tai en mä muista joka jaksossa, mutta mä väitän, että mä olisin viime jaksossa sanonut silleen, että mä en niinku tätä tasoa oo enää pelannut läpi, että se Ripper Roo-bossi oli viimeisin, johon mä oon päässyt. Mä muuten yritän ottaa vielä ehkä pikkasen ryhdikkäämmän asennon, että näette mut kivasti tuonne facecamiin sitten koko ajan. Mä en oikeasti tiedä, näettekö te mua koko ajan kuunnella, mutta toivotaan niin. Mutta niin, mä oon itse asiassa Ripper Roon pelannut läpi, mutta ja tätä tasoa, mä oon pelannut tästä varmaan ihan alun. Mä nimittäin muistettamaan, että toin Airplacein case-kalenterin tyyliin viimeistä jaksoa samalla, kun tää tuli. Mutta mä en oo koskaan pelannut tätä tasoa läpi, joten tästä lähtee nyt sitten tavallaan se niin sanottu blindi-osuus. Ja mä oon kyllä siitä hyvin innossa. Ja joo, nää lepakot, mä muistankin, nää on hyvin häijyjä. Täytyy saada tuhottua tuo pääpaha, joka tuolla näitä lepakkoja mulle lähettelee, tai mua kohti lähettelee. Ja niitä on tosiaan kummatkin puolen, mutta jo tosiaan viime kerralla meillä oli ekaa kertaa, tai mulla oli ekaa kertaa tää facecam käytössä. Mä kysyin siihen nähden palautetta. Mä luen ne kommentit tuolta ihan justiinsa, kunhan mä vaan saan tuota noi lepakot pois tuolta ja otan ton puhelimen tuolta. Mutta joo, tänne oli siis tullut tosi hyvin kommentteja, varmaankin niitä Luukin kanavalta mun kanavalle löytäneitä kattoja, mutta joo, mä pulosin kyllä näitä kommentteja. Muun muassa Johna Hei oli kommentoinut, tosi fresh facecam, videota katsomatta tekisin siitä vielä vähän pienemmän, laittaisin sen ihan oikeeseen yläkulmaan, että sellaiset parannusehdotukset mahdollisesti. Okei, ja sitten oli tullut sen lisäksi tänne vielä Lenny Gu oli kommentoinut. Omasta mielestä kannattaa varmaan laittaa toi facecam vähän pienemmäksi, ainakin musta tuntuu. Ja olikohan tänne ei ollut tullut muita tosiaan facecamiin liittyviä kommentteja. Joo, tosiaan mä sitä videota editoidessa ollut ihan varma, että miten iso kokoiseksi mä sen laitan. Niin siitä tuli kyllä, sitten kun katsoin sen jälkikäteen tuolta YouTubesta, niin ootte kyllä ihan, ai tuosta voi hypätä alas, voi hyvänen aika, en tiennyt tuota. Mutta joo, tosiaan mä katsoin jälkikäteen sen videosta YouTubesta, miltä se näytti. Ja joo, ootte kyllä ihan oikeassa, että siitä tuli ihan kohtuu iso kokoinen siitä facecamista. Elikkä mä laitan sen tällä kertaa pienemmäksi. Ja sitten tosiaan tuo facecamin paikka. Tässä Crashissa on hankalaa, kun tässä tuntuu olevan aika paljon kaikkia tietoa. Että näkyy just vaikka noita vompafruitteja, välillä näkyy eläimien määriä sun muita. Niitä on yllättävän paljon, niin mä en oikein itse ole edes varma, että mihin mä sen laitan. Mä nyt yritän tällä kertaa sommitella tuossa editoidessa pikkasen paremmin sitä. Ja sitten tosiaan toinen, mitä mä vielä kysyin viime jaksossa, mä menen taas tänne alas odottelemaan, niin mä en kuule, kun lueskelin lisää kommentteja. Kyselin, että miten monella kuolemalla te luulisitte, että mä pääsen tän lävitte. Niin muun muassa Kempo oli kommentoinut, että 287 kuolemalla. Sitten oli pelitietäjä kommentoin, että joku about 50 kuolemaa ja korjannut, että ehkä semmonen max 100, mutta noin 40 tai 50. Ja joo, jos pääsisin vaan 4 tai 50 kuolemalla läpi, niin mä olisin todella iloinen. Mä ite luulen, että se menee lähemmäs oliko se 287, joo 287. Ja sitten oli tosiaan tullut vielä onnitteluja 100 tilaajasta, koska sekin meni tässä videoiden välillä rikki. Ja mä luulen, että tosta pitää hyppää, tai ton pitää antaa hyppää yli ton minkä lien liskon onkaan. Elikkä nyt se pomppaa toiselle puolelle ja me pompataan sitten tänne. Joo, näin se on hyvin todennäköisesti pakko tehdä. Ja tätä kohtaa edemmäs mä en oo nyt pelannut. Mä muistan, että mä jonkun verran yritin tätä kiipeämistä, sitten mulla meni vaan moti oli sille, että lol, en kiipeä. Koska tässä on näitä tulirinkkuloita, tai mä en tiedä, tulilautasilta nuo kanssa näyttää jonkun verran. Nyt ei oikeasti ehkä mitään lautasia ole, mutta niitä on täällä jonkun verran ja niistä on niihin on hämmentävä helppo osua, vaikka et yrittäis. Ja mä en tiedä, mitä tuo kysymysmerkkiboksi tekee, joten ehkä ihan turvallisuussyistä mä jätän sen ottamatta. Ja nyt muuten mä muistelen taas sitä mun niinku alkuperäistä Crash Bandicoot stream-läpipeluuta, joka mulla oli Apexin kanssa silloin joskus. Niin siinä mä muistan, että tuo oli siis aivan mahoton tuo pomppukohta, koska mulla oli niin hiivatistista input-lagia tuossa. Mun Elgaton Capture-kardissa, jota mie siis käytän. Mitenhän tuo pitää siis? Mä haluan kokeilla nyt, että voiko tuon tuhota jotenkin tuon mikäli liskotyyppi onkaan. Okei, se voi tuhota ainakin tuosta ilmasta tolleen, koska tuo on erittäin häiritsevä. Eli noin, joo kyllä. Muuten sitä ei varmaan saiskaan. Tässä tasossa on tosi paljon. Tässä ei ehkä ole välttämättä niinkään niinku noi tasohyppelykohat silleen ihan erityisen haasteellisia.
Mut se tässä on nuo viholliset kyllä niinku senkin edestä sitten syvältä, ja niin mä oisin voinut tuhota nuo levot, tosta voi hyvän aika. Nyt pitää keskittyä. Mutta joo, tän videon kanssa mulla on sillä tavalla, että kun sekin on yksi semmonen, ehkä mun kestosuosikki tavallaan tommonen puheenaihe, että mitä mä oon sinä päivänä, kun mä kuvaan videota, niin tehnyt, ja milloin mä kuvaan videota, koska se on ollut nyt semmonen vähän niinku ehkä vitsi mulla, että mä tulen kuvaamaan aina videon aamulla, mutta tätä videota mä en kuvaakaan itseasiassa ihan aamulla. Mä kuvaan tän heti iltapäivällä, kun mä oon päässyt koulusta. Mä tulin tuossa, kello on tällä hetkellä 12:03, kun mä kuvaan tätä, mä tulin tuossa, olisinko tullut 3 tai pikkasen ennen, niin mä join vettä ja sen jälkeen rupesin sitten kuvaamaan. Nuo menee kaikki 3 kerralla, okei. Okay. Nää on välillä vähän hämääviä nää liikkuvat platformit. Ja voi ei taas tuommonen liskoukkeli. Ei! Mitä mä teen? Lare, sä oot niin huono tässä pelissä, välillä yritä keskittyä, se ei ole niin vaikeaa apua. Nyt nuo kaikki 3 tulee kerralla kyllä. Tässä on taas niin kuin odottava itseltään eksy, niin kuin se sanonta ei todellakaan mennyt, mutta minä sanon sen noin. Koska täytyy jaksaa vaan odottaa tarpeeksi, niin pääsee tämmöisetkin haasteellisemmat tasoloista kohdat välistä. Ei kyllä mitenkään välistä pääse, mutta lävitse sen sijaan pääsee. Mutta joo, siis täytyy kyllä niinku sanoa tuosta lukiosta. Siitäkin mä taisin puhua tuossa mun viime Zelda Wind Waker HD-läpipelun jaksossa, jotka sen ootte kattoneet, niin ootte varmasti jotain tiedättekin mun lukiojutuista. Okei, siis noiden päälle voi hyvä tietää, vaikka mä otinkin kuoleman tuossa, se ei haittaa. Okei, se haittaa, koska mulla on taas mentävä tää sama kohta. Mä muistelisinkin, että tää taso tuotti siinä ihan alkuperäisessä pelailussa mulle kohtuu paljon ongelmia. Ja toi, mä aloin katsomaan, että toi yksi patsas olisi, tai en tiedä onko tuo patsas, mutta yksi laatta olisi vielä liikkunut tuossa, mutta no jos on naama, niin ne ei liiku mihinkään. Okei, se on hyvä pitää mielessä. Mutta niin tosiaan, mä kuulun tällä hetkellä siis lukion toisella. On nyt siis, niin olen lukion toisella vuosiluokalla, jos joku nyt ei ymmärtänyt hyvänä enkä mitään, miksi mä selitän sen noin vaikeasti. Niin mulla on tässä jaksossa silleen oikein mukava tilanne, että mulla on varsinkin nyt just maanantaina, mulla on niinku aina päivän ensimmäinen ja viimeinen oppitunti. Se on tavallaan melko ikävää, koska sitten mulla on aina niinku paljon ylimääräistä aikaa, tai silleen niinku mulla on monta hyppytuntia. Mulla oli tänäänkin silleen, että mulla on niinku 8.30 alkava tunti, sitten mulla taitaa olla 2 hyppytuntia, ja sitten mulla on päivän pikatunti, joka alkaa 13.10. Niin sinänsä se on kivaa, koska mulla on paljon aikaa, mutta sinänsä se ei ole kovin kivaa, koska mulla nimenomaan on aika paljon sitä ylimääräistä niinku odotteluaikaa, ja mä en itse oo semmonen, että mä ihan kauheasti siitä pitäisin. Ja mä en edes yritä jäädä ottamaan noita kaikkia Wombo Fruit Boxeja. Mä sain tästä niin paljon elämiä, että, tai mä sain varmaan 2 elämää, mutta se on mulle paljon. Annetaan sen vaan riittää, koska mä en kuitenkaan ole pelaamassa tätä peliä 100%, niin mulla ei ole mikään niinku huutava pakko kerää noita kaikkia bokseja. Ja nämä platformit on muuten semmosia, että siis näissä pitää tehdä tosi nopeita hyppyjä, ei saa jäädä kovin pitkäksi aikaa seisoskelemaan. Ja hyppysköhän tuo lisko ei vissiinkään hyppää mihinkään, eli sitä tehdään vaan näin, eli pudotaan rotkoon. No onneksi tuo toimii tuo bonustaso mulle checkpointtina, niin se ei myöskään haittaa mitään. Mä en pidä noista liskoista, jos se ei siis vielä jollekin käynyt selväksi. Mut se on sinänsä hyvä tilanne, että mulla on niin paljon elämiä nyt, niin... Siis mitä? Ihan tuo... Siis pitääkö mua antaa se niinku pompata vaan valmiiksi tuonne toiseen suuntaan? Koska mä kuolen sille kyllä muuten, kun se knockbackkää, mut... Ei pati niinku sen päälle pysty hyppäämään, voi hyvä Lare. Nyt tehdään näin, ja... se vieläkin on tuolla. Siis tuohan muuten knockbackkää ihan kohtuu paljon. Nyt se kyllä taitaa pompata kivasti pois. No okei, nyt se ainakin pomppasi kivasti tuonne rotkoon, koska minä sen sain ytynäistyä sinne. Mutta joo siis, ai että tääkin niinku, vaikka tää taso on kohtuullisen hankala, niin tää jos joku on kauniin näköinen, mä tykkään tästä hyvin paljon. Ja nyt ei kyllä jäädä keräämään enempää wombofruitteja, vaan mennään läpi. Tää oli itse asiassa aika kivuton loppujen lopuksi. Ja semmonenkin muuten kiva uudistus tähän jaksoon. Minä otin vettä itselleni. Mulla yleensä ei ole vettä, mutta nyt on. Se helpottaa ihan huomattavasti, koska mulla tapaa yleensäkin tulla aika jano. Ja mä muuten siis ette nyt näe tosiaan, koska mulla on niinku, mä nauhoitan tätä peliä niinku OBS-pelikaappauksen kautta. Mutta mä sain jonkun achievementin jotain siitä, että mä missasin tarpeeksi paljon bokseja. Ja Temple Ruins olisi seuraava, niin lähdetään katsomaan millaiset temppelin rauniot täällä on tänään kyseessä. Ja tosiaan mähän on tainnut joka jaksossa sitäkin painottaa, että mä aina niinku pelaan yhteen semmoseen välibossiin asti tätä peliä. Mutta nyt voi olla, että jos nämä tasot on menee vaikeammaksi, niin mä en välttämättä aina pääse niinkään pitkälle yhdessä tasossa. Ja mä kumminkin tahon pitää videot semmosessa niinku 20 minuuttia on yleensä ihan maksimi video, koska mulla kestää sitä pidempien videoiden niinku uploadaamisessakin jo tosi pitkä aika.
puhumattakaan siitä, kun ne pitää kuitenkin vielä editoida ja katsoa läpi ja kaikkea muuta, ja yleensäkään katsojat ei ainakaan oman kokemuksen mukaan, tai siis niinku ei nyt sillä, että mua oikeastaan videon näyttökerrat kiinnostaisi mitenkään, mutta se on ehkä kivempaa, että ne on semmosia noin parikymmentä minuuttisia jaksoja. Siitäkin saatte muuten esittää toiveita tuonne videon kommenttikenttään, että minkä pituisia videoita te tahtoisitte muuta nähdä, koska siis jos te erityisesti tahotte nähdä tunnin jaksoja, niin sehän ei ole mulle mitenkään mahdotonta kuvata tunnin jaksoja. Siinä vasta kestää huomattavasti pidempään, että semmosia tulee. Joten kertokaa, mikä on teille semmonen optimaalinen videon pituus. Ja toinen asia, jota mun itse asiassa myös piti tässä videossa kysyä, hyvä, että mä aloin puhumaan tuosta. Mä en ollut tuosta suunnitellut, että mä alkaisin mitenkään puhumaan, mutta se, mistä mun piti kysyä, on se, että miten niinku tuota... Ai, tässä oli joku bonuspaikka, okei, lol. Mä en oikeastaan tiedä, oliko se bonuspaikka, mutta nyt kumminkin mennään tänne. Mutta niin, toinen, jota mun piti kysyä, niin mihin kellon aikaan te tahtoisitte nähdä aina multa uuden videon? Koska mullahan ei siis mitään niinku säännöllisiä päiviä mulla ei ole, milloin mä uploadaan uuden videon. Mut sen sijaan mulla on yleensä ollut aina se, että mä niinku uploadaan uuden videon tuota kello 4:00, ihan sama siis minä päivänä se tulee. Niin siihen mä haluaisin kuulla teiltä mielipiteen, että mikä olisi teille katsojille paras kellon aika nähdä aina uusi video. Koska tehän näitä videoita kuitenkin katsotte, niin mulle se on siis ihan sama. Mä aina ajastan video YouTubeen, niin mä voin kyllä uploadaa sen vaikka heti jo 12 tai ihan milloin te haluattekaan. Niin mikä olisi teille semmonen sopiva kellon aika, jolloin te tahotte nähdä uuden videon aina tulevan. Koska kuten sanottua, niin se on mulle ihan se ja sama. Ja minkä takia tätä kysyn, niin ihan vaan siksi, että se on teille kaikesta helpointa, koska... Miksi mä selitän tän näin tarkasti? Te näitä videoita kuitenkin katsotte, niin mä tahon, että ne tulee teille kaikkein parhaimpaan aikaan. Mutta joo, ehkä sellaiset selittelyt sieltä tänään ja semmoset kuulemat sieltä myös tänään. Muniskohan tuo oli. Se on tosiaan sääli, kun mähän ite en tietenkään livenä näistä Death Counteria, koska mä aina editoin sen. Sinne ja mulla ei ollut akuako. Nyt Lare, rauhoitu. Tää taso ei ole niin vaikea. Tää on ihan huomattavasti helpompi kuin se äskeinen, joten sä nyt et menetä sun kaikkia elämiä. Niin nuo elämät on muuten semmonen asia, että mä saatan jossain kohin, jos niinku mulla meinaa liikaa alkaa tulemaan näitä kuolemia, niin mä saatan jossain kohin tehdä silleen, että mä käyn keräämässä aiemmista tasoista elämiä itselleni takaisin, tai niinku lisäelämiä, koska mä en kumminkaan tahtois game overeita saada. Se nimittäin vie mut sitten taas pelillisesti aika pitkän matkan päähän, ja mä en itse tykkäis siitä. Tuo nyt oli vaan jo huonoa tasohyppelyä, voi hyvänä aika. Jos mä nyt vielä rupean tunaroimaan tässä kohdassa, niin sitten mä skippailen vähän sen näitä mun hyppelyitä. Mä en itse asiassa tässäkään sarjassa, mä oon niinku siitä iloinen, että mä en oo missään kohden joutunut vielä tekemään niinku huonon pelaamisen vuoksi leikkauksia. Mutta nyt jos tää taso okei, okay, mä teen sillä tavalla, että mä skippaan tuonne, jossa mä olin äsken. No niin, nyt ollaan päästy sitten takaisin tänne ja toivotaan, että ei tunaroida. Sitä mä muuten en vielä hoksannut, että mitenhän mä meinasin tehdä nuo niinku kuolemat tuossa välissä, koska. Mähän en tosiaan... Tuossa saisi olla toinen checkpointi heti perään. Mä nyt en rupea toista kertaa skippaamaan, paitsi jos mä nyt useamman kerran taas tunaroin tähän, mutta sitähän mä en tosiaan... No niin, mä kyllä kuolen joka tapauksessa, että tuo on ärsyttävä. Jos menee epähuomissa pomppaamaan tuosta, niin sitten joutuu... aina tavallaan ottamaan ylimääräisen kuoleman. Mutta niin, se mitä mä en miettinyt tässä on, että miten mä näytän nuo kuolemat toissa skippauksien välillä. Varmaan mä teen siihen vain jonkun semmosen Lare tunaroi tässä välissä koosteen. Ja mä oon nyt niin lähellä, että ei oo mitään syytä skippailla vielä. Mä en muistanutkaan, että tässä pelissä edes on tämmönen taso. Mutta nyt kun mä pelaan tätä tasoa, niin mä väittäisin, että tää oli yksi niistä beta-tasoista, joita Crash Insane Trilogissa oli, koska tästä pelistähän tuli semmonen niinku... Oli se nyt jonkunlainen semmonen niinku beta, että mä en... Se oli jossain kohin ihan julkisenakin kai. Ja sitten jos olit Sonyn joku... Tai siis... Sä saatoit saada Sonylta semmosen koodin ennen tätä pelin julkaisua, jolla pääsi pelaamaan sitä beta-versiota, jossa oli mun muistaakseni 3 tasoa pelattavissa. Oli tää, sitten oli joku toinen ja sitten oli vielä yksi niitä loppupään tasoja. Mä muistan joskus, kun mä oon ollut perheen kanssa niinku laivalla menossa jonnekin, niin siellä on ollut tää Crash Bandicootin tai tän Insane Trilogin se beta-versio pelattavissa joskus. Se on ihan hauskaa, laivoilla on aina kaikkia tämmösiä. Ja tota, mun pitää hyppää siis... Paitsi, että mikä mun on edes mentävä? Mä luulisin, että eteenpäin. Ei kun tänne, no niin, hyvä. Ja siitä äkkiä checkpointti, niin ei kuulla enää useampaa kertaa. Tai varmaan kuollaan useamman kerran, mutta ei tarvitse pelaa tuota samaa tasoa enää. Mutta niin, mä olin siitä lukiosta selittelemässä jotain.
mä olin todennäköisestikin selittelemässä sitä, että mulla on tässä jaksossa, vaikka mulla onkin noiden hyppytuntien kanssa välillä vähän niinku typerää, että ei oo hirveästi tekemistä, niin se on ainakin siinä mielessä mukavaa, että jos mä tuun, kun mä tuun siis yleensä käymään niinku koton siinä välissä, koska en mä viiti koulullekaan jäädä, ja siis jos et tiedä, niin lukiossa tosiaan tunnilta saa ihan luvan kanssa, tai siis koulusta saa poistua ihan luvan kanssa, jos sulla ei oo mitään tunteja siellä, sulla ei oo mikään pakko olla koulussa, niin mä tuun yleensä käymään koton, niin mä pystyn ainakin kuvaamaan videon siinä samalla, ja se on kiva. Nyt taas hyppään vettä tähän tason loppuun. Mutta tämän videon kanssa mä tosiaan tein kuitenkin sillä tavalla, että mä lueskelin tosiaan kokeisiin. Mulla on koeviikko tossa aika kohta tulossa, niin luin matikkaa ja inkkua. Ja ehkä me nyt mennään Road to Nowhere. Jos tämä on nyt se taso, jota mä muistelen, niin tässä jaksossa tulee menemään joku tunti. Mä toivon, että tää ei oo se... Joo, se on just tämä. Tässä pelissä on näitä siltatasoja. Itse asiassa mun mielestä parikin kappaletta. Ja tää Road to Nowhere on... ensimmäinen näistä, siis tää on aivan kamala. Saa nähdä, miten monta 100 000 yritystä mulla tulee menemään tähän ja tuosta. Siis tää on kans just semmonen, että nyt vaan niinku damage boostetaan läpi niin paljon kuin pystytään. Tässähän on semmonen tekniikka, että sä pystyisit menemään, ja hei akua, kun äkkiä tänne sinua tarvitaan. Tässä on semmonen tekniikka, että sä pystyt kyllä menemään tän kaiteen päälle, ja mä itseasiassa on niin nössö, että mä saatan tulla pidemmänkin päälle käyttämään tätä. Mutta mä ainakin aluksi toki yritän mennä nää kaikki hyppelykohat ihan tuota... hyppelykohtina läpi. Silleen, että mä en tuu käyttämään tuota silta skippiä, ellei mä nyt tosta kohtaa jo pelannut läpi. Koska mä en ihan erityisen paljon tahtois menettää elämiä, ja tää Road to Nowhere on oikeasti aika vaikea taso. Sanokaa minun sanoneen. Jos ette pelanneet Insane Trilogia tai sitä ihan alkuperäistä Crashia, niin te kyllä tiedätte sen. Ja nyt mun pitää hypätä tuota narua pitkin LOL XD. En tiedä, saatte sanoa huijariksi, mutta mulla on tarkoitus tosiaan vaan mennä tää peli läpi, niin mä en ihan kauhean paljon aio niinku riskeerata sitä. Tosiaan, ei se nyt varmaan, te tiedätte, että mä oon näissä tasohyppelypeleissä muutenkin huono. Mä oon sen niin monta kertaa sanonut, että sen todennäköisesti nähnekin. Mutta niin tosiaan, vielä voisi tuosta lukiosta, ennen kuin mä nyt yritän puolustella omia huijauksiani mun läpipelussa, niin tuota voisi ehkä mieluummin puhua tuosta mun lukiojaksosta, koska mulla tulee ensi jakso olemaan vähän kiireisempi. Mulla ei todennäköisesti tuu olemaan ihan kauheasti ylimääräistä aikaa kuvailla videoita, koska mulla on nyt siis yli vaan, olisiko mulla 5 kurssia. Ensi jaksossa mulla on sitten 6 kurssia, eli mulla on vaan 1 hyppytunti, tai siis 3 hyppytuntia viikossa yhteensä, koska lukiossa menee sillä tavalla, että on aina niinku, on siis oppiainetta voi olla aina niinku yhdellä koodilla, ja yhtä koodia on 3 kertaa viikossa. Eli jos mulla olisi vaikka 1. koodi vapaa, mä en nyt siis yhtään muista, mikä se koodi mulla on, joka on vapaa. Niin tuota, mulla on aina sinä päivinä sitten tuota, eikä niitä puhveleita tai villisikoja tai miten ne nyt onkaan, ne pysty kurmuttamaan, oletettavasti ei. No, tuonne mun ei pitänyt hypätä, mun piti pomppaa tuon kaiteen päälle, mutta mä olin huono siinä. Ja sitten se, mä en muista, onko se jälkimmäinen siltataso vai onko se vaan se Pleikka 4-versio, jossa mä ainakin muistelisin, että mulla oli hirveitä ongelmia pysyä tuon kaiteen päällä. Se on myös paljon mahdollista, että mä olin vaan niin huono pelaamaan, että mä en sen takia osannut sitä. Ja okei, kyllä mä tuonne nyt pystyn hyppimään läpi. Ei ole niin vaikea. Mutta tosiaan ensi jaksossa voi sitten olla, että ei tule välttämättä aina niinku joka niinku viikonpäivänä niin paljon videoita. Ja se tosiaan on muuten kanssa, että mulla ei ole itsellä ikinä oikeastaan ollut mitään tuota niinku... Mulla ei ole ikinä ollut mitään vakiopäiviä, jolloin mä nauhoitan videoita. Jotkut on semmosia toivonut, mutta ne on mulle vähän niinku semmosia, että kun siis... Mä kuvaan videoita aina silloin, kun mulla on fiilistä kuvaa videota. Jos mä en taho kuvaa videota vaikka perjantaina esimerkiksi, niin mä en aio pakottaa itteni kuvaamaan perjantaina videota, koska ei siinä ole mun mielestä mitään järkeä. Mä tahon kumminkin, että mä aina niinku nautin siitä videon kuvaamisesta ja on tavallaan siinä tietyssä tilassa sillä hetkellä, koska vaikka nyt itekin kun on tehnyt näitä videoita pidempään, sillä Larinalla 3 kanavalla, siis aiemmin nyt tälle kanavalle, niin videoiden tekeminen vaatii oikeasti tietyn niinku olotilan, että niitä jaksaa tehdä. Aina ei vain ole semmonen fiilis, että lähtee hirveä selostus, ja mullakin kun mun videoiden tekotyyliin kuuluu se, että näissä puhutaan paljon näissä videoissa, niin tuota, mulla ei vaan ole valitettavasti ihan aina semmonen fiilis, että nyt haluttais puhua ihan hirveänä. Mikä voi kuulostaa oudolta, koska mä oon mun videoilla niin hirveä moottoriturpa, ja mä oon kyllä oikeassa elämässäkin tosi puhelias ihminen, ja tuoli ehkä huonoin kuolema, tai niinku typerin paikka kuolla, jonne vaan ikinä voi kuolla. Mutta niin, mä oon oikeasti kohtuu puhelias ihminen, sit se on aina tosi outo, että ai mitä, eikö Larekaan aina jaksa puhua, mutta joo, Larekaan ei jaksa aina puhua. Joten silloin, jos mulla ei oo fiilistä puhua, niin mä yleensä en tee myöskään videota, koska mä en aio pakottaa itseäni siihen.
että vaan silloin kun mulla on fiilis tehdä videoita, niin mä teen videoita. Ja tosiaan, saatte myös ehdottaa mulle jotain puheenaiheita. Ne toki ei ole pakollisia, mä yleensä kyllä keksin puhuttavaa ihan ilmankin, mutta joskus on semmosia tilanteita, että ei semmonen niinku järkevä kommunikaatio, järkevä selostus lähde mihinkään, niin silloin on ihan vörtti. Ja joku tosiaan on kyllä siitäkin sanonut, että mun pitäis joku on siitäkin sanonut, että mun kyllä pitäisi itse kirjoittaa niitä puheenaiheita itselleni, mutta en mä jaksa aina keksiä niitä. Mutta joo, ei kai se nyt haittaa mitään. Voi voi. Nyt toivotaan, että mä pääsen ton loppu Road to Nowhere-tasosta läpi. Mä oon varmaan suunnilleen puolivälissä. Ja nyt veden voimalla voidaan sitten lähteä kohti uusia haasteita, joita tällä tasolla on vielä tarjota. Mä en yhtään tosiaan muista, mikä sen toisen siltatason nimi on, niin se loppu on muuten jo tuolla. Mä olenkin noin lähellä. Ja sitten siis se, mitä mä en muistanut, on se, että tää Road to Nowhere tulee näin niinku aikaisin tässä pelissä. Mä olisin muistanut, että se tulee paljon myöhemmin. Mut ja mä nyt on taas ollut apua. Mitä yritin äsken sanoa, niin sitä, että mun kommentointi tässä pelailussa on ollut kyllä niinku 100% sitä, että mä oon sanonut niinku ja sitten, ja nyt tämmöstä, ja sitten tuommoista niinku hirveää lauseiden kompotusta. Ei ehkä maailman mukavinta kuunneltavaa, mutta yritetäänpäs nyt. En tosiaan muistanut, että tää Road to Nowhere olisi tullut näin aikaisin tässä pelissä. Enkä myöskään muista, mikä sen toisen tämmösen siltatason nimi on, koska semmonenkin on. Mutta aika kivuttomasti meni kyllä lävitte. Ja mä en tosiaan tiedä, onko se, jos se bossi on seuraavainen, niin mä en kyllä ole varmaan enää menossa sitä läpi, koska jätetään se ensi jaksoon, koska tää toimi mulle ihan tarpeeksi isona bossina. Ja joo, tässä olisi ollut vielä muutama taso ennen sitä, mutta joo, lähdetään ensi kerralla ihmettelemään tuota Boulder Dashia, mutta tässä tasossa, kun saatiin tää ihan hirvittävä Road to Nowhere läpi, niin voisi olla ehkä hyvä kohta lopetella tää jakso tähän. Elikkä kiitti älyttömän paljon kaikille, että katsoitte tän jakson Crash Bandicoot läpipeluuta. Jos nautitte, niin muistakaahan ehdottomasti laittaa tykkäys tälle videolle. Kommentoikaa videon kommenttikenttään kaikkeen vastauksia, mitä mä tässä videossa kysyin. Jakakaa tätä videota kaverille, jos luulet, että hekin voisivat olla kiinnostuneita tästä pelailusta ja mun kanavasta. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevertojen saakka minä olin Lauri, minähän silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjeens!